Jumalaa, sä olet kattonut yhtään. Hyvä Toma. Thank you.
Ja BK3 pelaa TIK8 vastaan. Joo. Joo. Ja sitten seuraava BK3 sitten vielä. On joo, niitä on se seuraava pelaa sitten Drakia. Sä pääset heti tuota säytymään. Ei nää ei lopu sanaa kesken. On vielä joku 4. On, kyllä. Sitten seuraava sitten. Nyt tapulle BK. Mikko on ja sitten seuraava pelaa sitten. Sen meitä vasta.
Mikä arvio on aikoina näistä? Niin, tiedä mahdollista. Ei sen sinne vaan. Tässä oikeasti. Arvo, kyllä me ollaan sitä tilaisuutta sen mukaan. Heti kun tuli se vaikka, niin se voi olla merkittävä. Me voitetaan tunti sieltä loppupäässä sinne, että tehdään tämän ohjelmasti. Okei. Ja sitten huomiseksi ja kolme. Thank you.
Petteri. Yeah.
Did you win Vincent? No, I lost 3-2. Okay, so that's very tight. Yeah. You played well? Yeah. Thank you.
oli. Voi voi Aleks. Kato, mua pelotti jo valmiiksi. Mä oon niin monta kertaa tolle joukkueelle hävinnyt, että mä ei, se ei ollut mikään uusi juttu. Yes.
tätä, niin ehkä joku muu taktiikka toimisi paremmin. Temppiä vaan. Ja Petteri. Ja 50 tsemppiä. Hyvä oli, hieno. Sitten kyyti kylpää. Se on ihan sama. Se on toinen. Olille. Ketä? Katsotaan sen, mutta 50 sekaksi. Sitten on se. Tulee. Tämä on muu alussa. Näin se tuli. Näin voi kokata. Kyyti kylpää. Tulla vai harjoilla? Toni. Mulla vai harjoilla? Thank you.
Lähtekö tuomari tauolle? Mitä
Pirun kovaa hommaa tuossa Uberissa on ollut. Heti päällä. Moi, Pire. Ei mä otanut se kuvi yhtään. Niin. Se oli mullakin. Oh.
Poppa.
Joo, se on seuraava. Joo, pöydä. Niin ne on merkattu suoraan, kun se on.
kolmonen ja nelonen. Onko se näistä joku? Kolmonen ja nelonen on noin 2000. Ai, noin tuo, joo. Vähän pitää sitten vaihdella koko ajan. Joo. Meillä on tuossa pari viikon päästä. Meillä on ihan, ihan paljon porukkaa. Oi joo! Meillä on moneen tuolla. Joku se on sitä aloittaa. Monella tuolla. Joo. Kyllähän niitäkin on. On ja niitä pitäisi olla. Ja sitten me otettiin tuossa Hanninan kuningan sisuolosta nelimiehisjoukkojen. Oot seurattu? Joo. No, muutama viikko. Se oli tosi hyvä. Neljä kaveria, alun perin tarvitsen näin. Joo. Kaikki kaikki järjestä ja sitten 2-4. Joo, se on aika kiva. Se on 3-4 tuntia menee sinne ja menekin se homma ratkaisu ja voititte sen niinku viimeisessä perässä. Viimeinen peli. Ja niitä pelejä tuli aivan hiljaksi. Sinne ei ole kotona jäätty ollut mitään. Joo. Eikä kun mä oon vähän kuullut sieltä, että no, okay, kun sä oot saman reitin tämän kaverin neljä. Mä oon puhunut, että pöytähän nyt on varmaan saanut okay, no, okay. Raakasta sinne porukkaan. Tää on täällä näin. Siellä tuli kuinka kauan. Meillä on se kenttänä saada sinne 2000 miljoonaa. Niin. Se on välillä sanottu, että me ei jaksa. Tää oli hieno palautta. Joo, joo, joo. Se on mitään jälkeen. Jos on niin valtava taso, se on sitten kumpikaan. Semmoinen kuin siellä on tämmöinen kesäjä kunnossa. Se on tuossa 24 tuntia. Tuolla idea. Mä tiedän, että se säkyä saa. Ei jaksa. Tällainen neljän ottelu kurra saa. Tää on jo semmoinen haastua, että sanotaan niin paljon. Mä tässä on mietitty, että koska on 24 tuntia soutu meillä. Onko sen jälkeen näin? Ei, me edetään sinne, että tää rintaluota. Ei se soutu siltä. Mutta siinä on niinku taas joukkoja täällä. Mikä se yksi on? Mikä palalla? Mikä se yksi on? Se kulkava se on? Se on vähän. No ei se ole kulkava, se levittää. Parissa. 60 se on? Joo, 60 se virallinen. Se on alle se kulkava. Mä oon sen vetänyt 22 sen kanssa. No sua hanskat, että nyt tietää, mikä se on. Ei ihan. Ei. Kädet on siinä kunnossa. Ei ihan. Ei ihan. Parkkiin tulee. Yeah.
Moi. Kaikki suoraan, kun ne tulee tähän, niin se, että jokainen niin kun sitten, kun on ollut pari kertaa tai lisää, niin sitten jokainen näkee sen väliaikatiedon, vähän katsotaan niin. Ja sitten osa voi käyttää dopingia, ja osa voi luovuttaa, ja osa menee juhlimaan. Ja... Meillä on yhtä, että tänään on oikein hyvin, että katsotaan, että sarjapaikka on säilytetty, niin ollaan huomenna huomenna. Nyt se ratkaisi jo, että ei olla huomenna huomenna. Tämä on hirveän tasainen. Tämä menee kaikki melkein ottu, kun menee neluriin saakka. Tässä tulee niin kuin tosi vähän hajontaa. Me ollaan edelleen kaikki ihan kasassa. Tämä on hyvä, että on tasassa. Tämä on hyvä urheilua näin.
Ei siinä olisi mieltä, että häviää nollille ja sitä voittaa. Kaikilla on syytä pysyä kotoa pois. Koko viikonloppu. Hei, oli vaimoni kanssa. Mä huomasin. Meillä oli ihan kiva. Aikaisin nukkumaan, kun vaimo piti päästä keskittyyn peliin. Voi, meillä oli ihan oikein. Me ruvetaan harrastamaan meitä. Ei ollut tietoa meillä, missä se on nyt. PT-75, those guys that are actually behind you. Yeah. So be careful what you say over here now. They are listening to you very carefully now. Meillä on seuraava matsi yhdessä. Meillä on tarjolla. Niin, tarjolla. Okei. This is little hands. No, this is... Yes, very little hands. You have three sisters. Yeah, three sisters. Super. Oli paha. Ei ole.
seuraavaksi sitten kun tulee sitten tämmöinen Vindika. Mä en muista kun vielä muista. Tässä on 12. Yeah.
Paljonko teillä on kokonaistilanne tuolla? 4-2. Staari voittaa, ja ne voittaa myös. Are you gonna win it over there? Right now. Right now, yes. So, next one is double. Yeah. Yrjö oli vähän paha.
BK3 Grabi. Pääsitkö sinne Eluriin vielä? 7 ja 8 noin 2. Siellä pelataan vielä tuossa. Kumpi tippi on? Mitäs vaatte siitä tulee se loppuun? Mä en tiedä kuinka se... 4-3. Hävittiin. 4-2 pitää Eluri pelata. Me saatiin pisteen. Eli Eluri on pakko pelata. Neuri pelaamaan. Ja riippuu siitä, kuinka hyvin täällä on järjestelytoimikunnan maksettu, että siitä voi saada enemmänkin. Yhtä pistettä voi mennä. En kuullut tuolta kommenttia. Nyt näyttää siitä, että kyllä vaikka peli. Ei se sopi kyllä, se sun pelityyli sopi kyllä. Vastusta on ihan muista. Se pääsi kyllä puhuttua, jos mikään varsista lasta. Aiko niin huonossa paikassa vaan rellet, että... Siis jos ei toi joku astu tuossa päälle, niin... Mä menisin äsken jo hyppää tässä, kun mä tulin tämän paasun. Ne on kuulemma halpiskuun. Kenen noin on? Ne on varmaan kiihokset. Ne vois vaan siirtää tuossa vielä niin goodwillinä. No niin, nyt. Kuka tulee tuomariksi? Todi.
Ketä pelas äsken tästä nelinpeliin? On Kristian ja Evgeni ja sitten tuota Ratilta pelas. Minkälainen siellä on tällä hetkellä?
No se on niin, että sinä menet sinällä kertaa. Se on se valo niin kyllä hyvä. Täällä on menee tuolla. Okei. Okei, hieno homma. Joo, ei minun takia voi lakata tähän. Se oli vaan silloin, kun mennään seisomaan pöydän. Se ei pitkä.
Vaihtaa, että me ollaan nyt kaksi peliä. Okei, te olette pelannut. Missä kohtaa te olette pelannut?
Mun mielestä voi saa vaikka paljon. Vaihtakaa keskenään ne siellä perään. Joku saa idea, että kaikki saa kärsiä tasaisesti. Ihan näin. Jarmo, täällä nyt pilejä on kivaa. No niin, se on mukava. Varsinkin silloin kun tuomarina on ja oma pelaaja voittaa, niin se on mukava. Se on niin kuin jotenkin vielä järjestettävissä. Joo, itse ei tarvitse rasittajaa. Mielessä voi voida. Kirjoistaja vai kuka se on, niin se on. Millä rosterilla me mennään? Saatiinko me yhtään pistettä tosta? Ei saa. Sanotaan, että meidän suunnitelma tänään kaikista 3 pisteen voitot, niin ne ontuu vähän. Tää on ottanut pikkasen setbackia tänne. Se oli äksiä ylipelassa.